Uh, Almanakka Fragmentti kysyy, TikTokissa trendaa tollanen Catching the Predator-homma. Koetko, tuosta enemmän haittaa vai hyötyä? Stigman vähentäminen muun muassa helpottaa hoitoon pääsyä. YMS uh, jatkuu vielä. Toki stigma liittyy enemmän kai pedofilia ja erotteluun. Uh, Toki mietin tarkennusta ehkä tuohon, että et, et onko ero, eroa pedofiili ja niin no siis joo, niin että siis on niin periaatteessa pedofiili, mutta ei ole vielä tehnyt mitään seksuaalirikoksia tai ylipäänsä että on joku tämmöinen ongelmallinen suhtautuminen seksuaalisiin asioihin, mutta ei ole tehnyt ää, rikosta, joka voi olla muussakin kuin pedofiliassa. Ää, mun mielestä kyseenalaisin piirre Catching the predator on se, että siitä tehdään sisältöä. Niin kun, että se on semmoista, että ihmiset selkeästi pyrkii hyötymään siitä rahallisesti ja julkisuuden kautta. Niin kuin, kelatkaa, jos se on semmoinen Catching the Predator-homma, mistä ei tehtäisi kontenttia. Mun on automaattinen kysymysmerkki, että miksi tästä pitää tehdä sisältöä. Ja sitten ne ihmiset voivat joo, mä tuon näkyvyyttä tällä asialla ja bla bla bla, mutta niin kuin, ei kuulosta mun mielestä millään tavalla uskottavalta selitykseltä. Et, nämä on vähän samoja asioita, että miksi se voi lahjoittaa hyvän ilman, että videota siitä, että sä lahjoitat hyvän Nämä on tosi kyseenalaisia asioita silloin, kun niistä yritetään tehdä sisältöä, jota monetisoidaan tai jollakin tavalla yritetään saada julkisuutta ja mainetta. Joten lähtökohtaisesti suhtaudun aina hyvin jotenkin skeptisesti siihen, että jos joku tekee tämän tyylisiä videoita, että mikä on oikea motivaatio näiden videoiden tekemiseen on. Et tota, siinä mielessä se on tosi helppo tehdä ongelmaksi se ilmiö. <coughs> Mutta se on aika vaikea hankala keskustelu siinä mielessä, että missä määrin ihmiset voi kontrolloida itseään. Se on hyvin hankala keskustelu, josta on aika vaikea varmentaa jollakin tasolla. Nämä liittyy näihin tilanteisiin, että jos ihmiset on ollut onnettomuudesta tai muuta, niin ne on sen jälkeen esimerkiksi murhannut ihmisiä. Tai niiden persoona on muuttunut täysin ja niistä on tullut kusipäitä. Se herättää meille tosi paljon semmoisia eettisiä kysymysmerkkejä. Että niinku, ja tietenkään me ei voida mennä se ihmisen pään sisälle ja varmistaa, että onko se oikeasti joku ongelma omassa hallinnassa. Mutta meidän kasvava tieto siitä, että miten paljon meidän ikään kuin biologinen koneisto on aika vahvasti määrittävä. Verrattuna mihinkään mystiseen vapaaseen tahtoon. Esimerkiksi vaikka, että jos ihminen on nälkäinen, niin se todennäköisesti tekee tietynlaisia päätöksiä, ja niitä ei voi kontrolloida. Ihminen voi rationalisoida niitä jälkikäteen, mutta niitä ei voi kontrolloida. Niin herättää sitten kysymyksiä, että missä määrin me, meidän pitäisi arvioida ihmisten, tekemisiä, ihmisten tekemiä päätöksiä eettisessä mielessä. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että koska me voidaan osoittaa, että ihmisen nälkäisyys vaikuttaa siihen, että miten hän tekee päätöksiä, että ihmisten ei ole koskaan eettisessä vastuussa mistään tekemisestään, mutta se herättää aina sen kysymyksen, että jos tätä ei voi kontrolloida, niin mitä meidän pitäisi ajatella siitä. Ja nyt liittyen tähän seksuaalirikollisuuteen, niin en myöskään tarkoita sitä, että me pitäisi käsitellä seksuaalirikoksia tehneitä ihmisiä sillä, että tämä ihminen ei varmaan voinut tehdä tälle asialle mitään. Mutta että jotenkin varauksellisesti miettiä sitä asiaa. Tai sanotaan ainakin näin, että jos jollakin ihmisellä on ää, semmoinen... Tota, seksuaalinen kiinnostus, niin jos me aletaan moralisoimaan sitä seksuaalista kiinnostusta, et mun mielestä ehkä helpommin voidaan niinku lähteä moralisoimaan tekoa, mutta se, jos me lähdetään moralisoimaan sitä seksuaalista kiinnostusta, niin se on mun mielestä vähän paljon huomattavasti niinku, selkeästi monimutkaisempi kysymys automaattisesti. Et jos jollakin on perofiilisiä tendenssejä, niin kun, et jos joku mielessään aidosti kokee kiihottumista jostain, niin jos sitä ei voi kontrolloida, niin kuin jos me voidaan osoittaa, että sitä ei voi kontrolloida, niin on siitä aika hankala antaa moraalista arvostelmaa siitä pelkästään kiihottumisesta. Koska tämä on vähän samanlainen asia, että jos sulla on nälkä ja sun tekee mieli syödä, niin sitä on myös aika hankala kontrolloida sitä himoa itsessään niin jos me voidaan jollakin tavalla, ja nämä on kyllä aika hankalia asioita tutkia tai muodostaa tämmöistä selkeät näkemystä tämmöistä asiasta, koska edelleenkin meidän on vaikea mennä toisen ihmisen pään millään instrumentilla. Siis joo, me voidaan ottaa aivokuvia ja niin edespäin, mutta <laughs> meidän on hankala saada semmoista kokemusulottuvuutta siihen. Että esimerkiksi nyt kun te, te katsotte tätä mun striimiä, niin teillä voi olla selkeä kokemus, minkälaista on teidän kaltaisena ihmisenä seuraa tätä striimiä, mutta jos, pitäisi, niin kuin, jos mä kysyisin teiltä, että minkälaista on olla mun pään sisällä, niin se menee aika hankalaksi. Minkälaisia on mun kokemukset, se menee aika hankalaksi. Te voitte tehdä monenlaisia arvauksia, mutta ne on hyvin todennäköisesti hyvin kaukana siitä, mikä on tutuus. Käsittääkseni raiskojat harvemmin ovat neitsyitä, eli taustalla on ehkä jotain muuta kuin pelkkä puuta. Öö... joo, siis Tämä on mun käsitys, ei kyllä ole mikään sellainen aihe, mihin olisi hirveän paljon perehtynyt, mutta mun käsitys on kuitenkin se, että raiskauksessa harvemmin on kyse mistään tämmöisestä puutteesta vai ihan monesta muusta tekijästä. Että se ei ole niin, että heti kun joku on puutteessa, niin silloin on vahva halu raiskata ihmisiä, että ei. Itse asiassa, jos, jos jollakin tavalla seuraa, erilaisten inselien tekemiä postauksia, niin niistä ehkä näkee niitä ulottuvuuksia, jotka on jotain ihan muuta kuin puutetta. Koska on ihmisiä, jotka on inseleitä, mutta ei ole inseleitä. Ää, eli tämmöisiä ihmisiä, jotka on neitsyitä, jotka on... No, Tämä on, on aika latautunut tapa sanoa, että puutteessa. siellä liittyy tosi paljon kulttuurillisia odotuksia ja muuta. Ja, ja minusta tuntuu, että nämä on ehkä sellaisia asioita, jotka ruokkii sitä ilmiötä nimenomaan. Ää, mutta mut, niinku, se ei niinku pidä sisällään, että siinä tapahtuisi kaikkea sitä kommentaaria, mitä tapahtuu, että se on niin ehkä enemmänkin jotenkin se inseleiden, jotka on niitä inseleitä, eikä ne inselit, jotka ei ole inseleitä, näin niinku selkeästi ilmaistuna. Puhuttiin aiemmin kielen, kielen selkeydestä, mutta tuota, <coughs> he, he jotenkin reagoivat nimenomaan siihen paineeseen, joka syntyy yhteiskunnasta siitä, että Pitää olla jo, jossain tietyssä X-iässä menetetty neitsyys ja pitää olla seurustelukumppani tai ei ole arvokas ihminen. Ja se, mikä jotenkin niin kuin ehkä näkyy, niin on jollakin tavalla se, että se oman arvon tunne menetetään täysin ja se korvataan jollain muulla. Aika monesti jostain syystä älyllisyydellä esimerkiksi, jonka näkee niissä monenlaisissa postauksissa. <laughs> niissä on aika pitkälle vietyjä semmoisia älyllisyyden ja rationalisoinnin keloja ja ke kehiä. Uh, ja sitten jotenkin semmoinen vielä sit siihen liittyen, että tota, uh, inselaiden postauksissahan on monesti semmoisia... Tota, koska mulla on tämmöinen kallon kuvio, niin sen takia mä en saa naisia tyylisiä juttuja. Mutta sitten monesti voisi olla sillä, että kun mä katson sun postaushistoriaa, niin mä ymmärrän hyvin, että miksi kukaan ei halua lähestyä sua. Joka on siis tosi epäempaattinen tapa lähestyä näitä ihmisiä. Tää sanottiin vähän vitsinomaisesti, mutta niin niin itsellä on ihan aito sellainen kyllä. Tai hurskasteleks mä tässä? Ei, kyllä, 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 se mun mielestä mulla on ihan aito semmonen jotenkin ehkä surun tunne siinä tilanteessa. Koska no, on no, aina tämmöisiä, kun mä teen streameja, mun täällä välillä jotenkin checkata, mun eikö että niinku, et onks, et, et, sano, tai siis niinku, että jos joku ihminen kysyy, että mitä teit viime viikolla, sitten voi sanoa, että joo, mä katsoin luontodokumentteja ja harrastin liikuntaa, tyylisiä juttuja, että niin sitten jotenkin välillä voi ehkä striimissä jotenkin alkaa sanoa tällä tavalla asioita, mutta mä, ja sen takia jotenkin pysäytin itse, niin aloin miettiä, että onko tässä jotain hurskahtelua, mutta äh, välillä, ehkä tarkemmin sanottuna välillä koen semmoista ehkä surua, koska sitten niin pystyy jotenkin samaistumaan niihin keloihin ja sitten jotenkin semmoista, niin kuin, että tunnistaa rivien välistä, ehkä tietenkin projisoinnin kautta jotain semmoista, mihin voi tunteellisella tavalla samaistua. Ja sitten ehkä tunnistaa jotenkin semmoista kipua siellä taustalla. No vähän semmoisia tilanteita, että tota... en tiedä, onko teillä omakohtaista kokemusta siitä, mutta jos te joskus näette jonkun ihmisen, joka lesoilee tosi paljon, joka Ehkä tä, mä, mä veikkaan, että ehkä resonoi eniten miehissä, mutta niin kuin tunnista, mun mielestä miehet tunnistaa paremmin niin kuin miehen käyttäytymistä kuin naiset, niin, niin kuin osalta. Ehkä naiset voi kyllä tunnistaa jotain semmoisia niin eh, tai niin kuin jotenkin enemmän ehkä sillään, niin kuin jotain, mitä mies, mihin mies käyttää itsepetosta ja muut miehet myös. Äh, jos joku lesoilee silleen, että vittu, kuka ei voita mua, vittu, mä hakkaisin sut ja sut ja sut, ja sit se on vähän niinku kringää, koska sä oot silleen, että äh, se, se niinku tunnistaa, että sillä ihmisellä on tosi heikko itsetunto, ja sit se on sen takia semmonen, vittu, mä hakkaan kaikki, ja sit sä oikein okay, viitte sanoa mitään, koska sä oot silleen, että äh, toi on niin, toi niin että mä en niinku, kuin... mä en halua sanoa mitään, koska mä halua... Mä annan vaan elää tossa fantasiassa, mä, en, niin kuin... mä, mä en sanoa mitään. Äh, tämmönen äh, juttu, että et sen jotenkin pystyy näkemään niissä teksteissä tai muussa, että mitä jotkut ihmiset esiintyy, että niillä on semmoinen, että ne, ne on niinku vaikka aikuisia ihmisiä, mutta sä huomaat, että ne on niinku taantunut ehkä lapsiksi jollakin tavalla siinä tilanteessa ei välttämättä niin, että ne muuten lapsia, mutta niin siinä tilanteessa ne on taantuneet siihen lapsuuteen, niin sitten sulla tulee vähän samanlainen, empaattinen lataus, mitä sulla tulee lapsenkin kanssa, mutta sitten kun sä näet sen, että aikuinen ihminen tekee sitä, niin sit sä jotenkin näet, että, että, siellä on tapahtunut jotain todennäköisesti, että se taantuu tässä tilanteessa tämmöiseen lapsen moodiin, N niin sitten se toki viitti viitti kiusata siitä ihmistä siitä tai muuta tämmöistä, niin, niin tämän tyylinen ää, surun tunne. Ää, <coughs> ja sitten niin palatakseni perofilia <coughs> niin tota, ää, minkä kautta tämä meni tähän niin inseläihin, tämä pedofilia Mutta joo, en mä ehkä rinnasta välttämättä inseläitä ja pedofiileja. Mutta tota, mut on, jos miettii tämmöisiä niin seksuaalisuuteen liittyviä ongelmia, niin ja, niin, ja kun puhuttiin raiskaamisesta, joo, niin... <coughs> se, se on, se on kyllä hankala, siis niin että mä, mä en edelleen jotenkin osaa että miten tätä, pitää, miten tätä asiaa, pitäisi lähestyä niin sanotusti. Mun aito mielipide on jotenkin semmoinen, että mä suhtaudun ihmisen käytökseen tietyllä tavalla samalla tavalla kuin luonnonilmiöihin, ainakin älyllisellä tasolla. Mun on toki tunteellisella tasolla vaikea tehdä sitä, mutta älyllisellä tasolla mä suhtaudun siinä mielessä, että jos, niin kuin ihan aidosti, että jos ihminen tekee ikäviä asioita, niin mä koen, että siinä on tiettyjä elementtejä, ja jonka takia se tekee, niin samalla tavalla kuin tietyt elementit synnyttää ukon ilman tai tornaadon, ja sen seurauksena monia ihmisiä voi kuolla, mutta mä en syy tästä ukonilmaa tai sitä tornaadoa siitä, että ihmisiä on kuollut. Toki voidaan tehdä argumentteja, että ihmiset on ollut myötä vaikuttamassa niihin asioihin, jotka synnyttää semmoisia ääriilmiöitä enemmän, mutta ää, jotenkin takaraivossa mä oon pitänyt tämän mielessä, mutta sitten samaan aikaan se on vähän liian en tiedä, vaarallinen hyvä sana, mutta vähän liian vaarallista ehkä jollakin tavalla hypätä siihen, että joo, että tämä tyyppi teki tämmöisen äärimmäisen ikävän asian näille lapsille. Determinismi, vapaa tahto ei ole olemassa. Niin kuin et... Siinä on jotain semmoista, että mulla on aina tietty, mä samaan aikaan mä pidän sen takaraivos mielessä, mä pidän myös sen tietynlaisen varauksellisuuden siinä mielessä, mutta se kuitenkin tarkoittaa sitä, että esimerkiksi jos mä oon auttamassa tämmöisiä ihmisiä, niin en mä nä näkisi pelkästään sen ihmisen sitä, että se on raiskannut jonkun tai että se ihminen on pedofiili tai mitään muuta, vaan silloin mä näkisin niitä tekijöitä, jotka liittyy siihen ja sitten sitten mä auttaisin sitä ihmistä. En mä tietysti tiedä, voiko mä auttaa sitä ihmistä. Niin kuin, että on, että ei ole sitten mä pelastaisin sen ihmisen siinä, vaan enemmän ehkä semmoinen, että, mä en olisi sillä, että tämmöinen ihminen pitäisi vaan murhata tai tappaa pois tai jotain muuta. Et se, mitä se ehkä omassa ajattelussa aiheuttaa, on semmoinen, että mä ajattelen, että tässä tilanteessa, tässäkin tapauksessa, me voidaan miettiä, että miten tämä ihminen voisi elää meidän kanssa uudestaan. Tyylinen asia. Niin kun, et, <coughs> Joka on ehkä sitten semmoinen, että jos mietin monia vassarifeministejä, joita on aina hyvä haukkua, <coughs> niin on oikeastaan se, että jos he ikinä on sosiaalialalla tai millään tavalla tekemisihmisten kanssa, joilla menee oikeasti tosi huonosti, niin he ei välttämättä pysty siihen, jos he suhtautuu samalla tavalla, mitä he vaikuttaa suhtautuvan monesti somessa erilaisiin ihmisiin. Että todellisuudessa mukaan lukien he, niin ihmiset, jotka ovat kokenut tosi ikäviä kokemuksia, niin on aina jossain vaiheessa todennäköisesti ylittänyt rajan ja tehnyt ikäviä asioita. Ja nämä ovat juuri näitä asioita, että ihminen ei välttämättä ole murhannut ketään, ihminen ei välttämättä pahoinpidellyt ketään, mutta ihminen on saattanut olla niin ikävä jollakin ihmisellä, että se on aiheuttanut pahemmat jäljet kuin mitä joku pahoinpitely olisi voinut aiheuttaa. Joka on mun mielestä aina mielenkiintoinen tapa havainnollistaa näitä juttuja. Meillähän ei ole tuomioita henkisestä väkivallasta. Me ei niin laillisessa järjestelmässä ehkä, tai no ehkä jossain määrin, mutta niin harvemmin, sanotaan näin, että jos joku vanhempi on hoitanut muut ulkoiset puitteet kuntoon, niin harvemmin vanhempi saa syytettä siitä, että hän on emotionaalisesti ollut väkivaltainen tyylisesti lapsella. Toki ehkä lastensuojelu saattaa puuttua emotionaaliseen väkivaltaan, mutta äh, ei ainakaan tuomioita siitä. Fyysisestä väkivallasta tulee kyllä. Äh, mutta mut, mut, sitten jotkut ihmiset... Niin kuin Mä tunnistan jotain tiettyjä tekijöitä, mistä mä oon itse henkilökohtaisesti varma, mutta en tietenkään voi aidosti varma, mutta jotain tiettyjä piirteitä ihmisen persoonassa sosiaalisen median kautta, mistä mä voin niinku, varmistua siitä, että se on todennäköisesti satuttanut ihmisiä. Uh, mutta sitten se sama ihminen uh, tuomitsee jonkun ihmisen semmoisen, että tämä ihminen ei koskaan voi olla meidän piireissä ja tämä ihminen pitää blokkaa kaikkialta ja sitten sit vaikka asiasta on kulunut viisi vuotta ja ne on silti, että no mutta se teki kahdeksan vuotta sitten tämän asian. Ja sitten mä oon aika sataprosenttisen varma, että se ihminen on tehnyt yhtä ikäviä asioita sen perusteella, että miten, miten sen psykologia toimii siellä somessa ja mitä kaikkea se on postailla ja muuta. Mulla on vahva epäilys, en tietenkään edelleenkään voi tietää, pitääkö se paikkaansa, mutta ää, niin tämmöisiä asioita on hyvä pitää mielessä, että ihminen tietynlaisessa ympäristössä käyttäytyy tietyllä tavalla. Esimerkiksi jos ihminen on sellaisessa ympäristössä, että ainoa tapa, mitä se voi selvitä, on manipuloimalla muita ihmisiä. Niin ei kannata ihmetellä, että sit, kun se päätyy ympäristöstä eroon, niin se manipuloi muita ihmisiä sen jälkeen. Et... Niin kuin tässä mielessä. Mutta mut, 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 mut samaan aikaan taas kerran kyllä takaraivassa on se, että mä voin silti vastuuttaa sitä ihmistä omasta toiminnastaan. Mutta mä en voi jotenkin olla sillä että tämä ihminen pitäisi vaan tappaa pois, tai että tämä ihminen pitäisi hyl kaikasta kaikesta toiminnasta. että et jotain tämän tasosta. Mutta joo, tämä varmaan vastaisi tähän kysymykseen.